Hei jätkät, huomenta vaan, kuulkaa, mut nyt alkaa riittää toi tuhkateatteri. Laittakaa tänne ainakin jollain tavalla, stoppi tohon vouhotukselle yhdestä kukkulasta, joka savuttaa vähän tuolla jossain miljoonan kilometrin päässä. Mä soitin Penallekin, kato tossa perjantaina, että koska sklossa tää, kun meikäläisillä on tossa varattuna satamassa 2 konttia aivan huippuluokan kiinalaista sellusoosia, kato laivat liikkuu vaikka Ahvenanmaalla, jumalaut, sauhuais joku laavalöntti. No eihän se Eivikaula ruvennu, kato mitä bisnettiä tekee, se rupes vaikeroimaan, että se on jossain Espanjassa loukussa ja Finnair ei maksa silleen startillaas näkärillä, saati lennättä sitä Suomeen. No eihän sieltä nyt lentää tarviikkaa, sen kun ostaa Opelin. Silläkin porukalla, joka polki timmitiskissä koko Euroopan halki, niin niillä on kuulkaa, ei sellaista soturihenkeä, mitä näkee enää tuolla aulangolla piirimyyjien vuosikinkereissä. Ei lannistuta pienistä vastoinkäymisistä. No nyt mä joudun sitten vanhaan Saabin sahaamaan tonne Barcelonaan saakka, kun pitää saada nimi soppari, ettei Kiinan pojat rupee laivaamaan rahtia takaisin Aasiaan. Vaikka samallahan kato, hei kuulkaa, ne vois muuten kuskata sinne formuloihin varaosia piilteemasta, kun siellä on vissiin nyt tuulettimen hihnat kortin Shanghaissa, kun ei Euroopassa uskalleta kuskata kohta mitään minnekään. Miten jumalauta noi koneet osaa sitten sumussa ja pimeässä kuitenkin lentää, jos ei ne muutamaa metriä tommosessa pöllypilvessä. Ja nyt on kaikki maailman asiat aivan sekaisin ja mikä surullisinta, niin bisneetti ei pyöri. Ja kun asiat haalis täällä meillä kotosuomessa ihan ilman tommosia savumerkkejäkin, kun kaikki pikkuhiavathan on nykyään kyllästynyt tanssii totemipaalun ympäri urakalla. Kohta on taas kaupakkii kiinni, kun ei sämpylävoitelijain liitto saa vaatimuksia läpi. Ottaisivat mallia, kato hei vaikka noista lentokentän stevareista, kun ne meni kohteliaasti lakkoon, kun siellä on hiljasta ja rauhallista. Vaikka mä kyllä ymmärrän senkin, että tää maitokaupas nyt on ikinä rauhallista, kun ihmisethän kuolee nälkää, jos ei pääse 24 tuntia vuorokaudessa kaupas lotaamaan. Hei, kuulkaa, ei nyt ehdoto. Tästä alkaa koht, kuulkaa, Saksan auvoset autobaanat siintämään edessäni. Se on lähettävä tekemään bisneettiä Barcelonaa ihan vanhaa malliin. Tavara esiin, nimi soppari ja lasti sisään. Tällä tavalla homma pyörii ja terveisiä vaan Tulivuorelle. Joo, morjens, no niin, joo, moro, morjens, morjens, moro, moro, moro. Moi, moi. No niin. Se oli siinä. Mika Stenfors. Joo, kiva vuoropuhelu.